No niin, ja tervetuloa Let's Play osa 2. Ja viime videossa saatiin tää talo valmiiksi ja nyt varmaan jatketaan taloa ja mennään vähän mainoille. Joo. No mikä tää nyt on? Avaa se ovi. Tadää! Mene! Joo, vahingossa pistäisi läpi tohon. Joo, ja hakata puuta. Täältä me mehiläis. Joo. Pesä. Oh! Creeperei. No niin, älä räjäytä mun puita. Come on, mä en halua hakkata Eikö se ole vaan hyvä? mehiläistä. Räyhä. Oo! Saada... Saadaan mitä? Saada TNT. Voidaan pasauttaa meidän talo. No jes. Se ei kyllä tapahtumassa milloinkaan. Vähän puuta. Jatketaan vähän taloa. Katso tätä ulkopuolelta tätä meidän taloa. Tääkö se sellaiselta Ota katsoa. käpoja? Ja Joo, mä lähden maineille nopea. Tuo kyllä näyttää ihan oudolta. Pitää kyllä koristella jollain lehillä sitten. Mitäs tehdään sellaista ihmeä? Missä on niitä lehtiä? Saaks kuokan lehtiä? Sakset, tai mitkä ne on. Mitä se tarvii? Rautaa, 2 rautaa ja se pistän ne silleen niinku kulmittaa. Oho, no. En mä tiedä. Tavoit se mennä. Siellä mä pian källe. Sä nyt oot tehnyt. En mä mitään. Katso. Oh! Täällä on susi. Kasvoiko toi susi just pienestä aikuiseksi, just kun mä tulin kattosta? Herrasta. Oh my god, miksi tässä on 2 ovea? Täällä on hesikan susi. Täällä on susi armeija. Oh, nyt löytyi iso ravine. Ei kun tää on vaan vesi. Naisee. Tää oli vaan vesiravine. On vähän paha kyllä. Ja mä hakkaan vähän ruokaa. Meidän pitäisikö sitä rautaa löytää aikana? Niin. Saatais tota koristeltu tota meidän talokin. Se on hirveän näköinen. Vie. Joo, niin. Mä lähden tästä. Mä aina vaan alaspäin tästä. Tästä Tai mä oon silleen 2 kerralla tai silleen niinku No ei 2 vierekkäin. vielä tarvii. Mä löysin kuparia. Sinne meni kirves. Mä löysin kuparia. Eikö se aika hyödyllistä? Yleensä kuparin lähellä mun mielestä se on rauta. Joo, täältä ei kyllä löydy mitään täältä mun kuopasta. Joo. Ja heti kun mä sanon, niin kohta löytää timantteja vasta. No, tuli heti Mitä? rautaa. Ai. Ei no mitä? Eikö tää Miks tässä on- kultaa? Eikö on se rauta? Miksi tässä on koivumetsä? Sitten tässä on tää tammimetsä tai tää tammimetsä. Sitten tässä tammimetsän vieressä on. Tässä on joku yksi tällainen niinku. Ei heti kun mä Joo. sanon, että joo ei täältä löydä mitään, niin heti tulee niinku Tää on tällainen kuusi. 5 rautaa löytyy. Se on rautapikkiä. Ne ihme saksat. Mä lähden tänne etsiä jotain. Mä tuon mun kuoppaan, siellä oli rauta. Niin kyllä sieltä kohta löytyy lisää. No mitä? Onko sulla hiiltä? Sä sulattaa, mä sultan vaan puulle. Tees läpi. Pinkki lammas! Täh? Pinkki lammas. Miss? Tähän missä mä oon. Missä sä oot? Se on täällä kaukana. Aa. Mä teurastin sen, niin mä voin ainakin näyttää, että mulla on pinkki villa, että mä skämän. Ok. Koska en mä mitään villaa täältä ja sitten värjän sitä. Niin. Tuolla kylä! Pikkasen kun nopeeta hakkaa nää lehdet. Herraista. Tulee, mut saaks sä niitä lehtiä? Herraista. Joo. Pikkasen nopea hakkaa. Pikkasen nopea. Joo, se on. Tää ehkä liiankin nopea. On täällä parkkourmasta. Oo. Kylä! Nice, kova. Tää luuttaa Iron Golemin sieltä. Joo.
Täällä on vähemmän. Joo, tässä on iso läjä kalaa. Mä hakkaan nää nopea. Kalaa. Niin, se on hyvä ruoka. Kun nää teurastaa, nää voi teurastaa aika helpolla. On niinku tällaisia vanshotteja. On mennyt tänne kyllä, ja tässä on hiiltä tässä reunassa. Otan nääkin messiin. Sillä on paljon hienompi kuin tähän heittävä lehti. Vähän näyttää jotenkin- hiiltä. Näyttää jotenkin... Mulla on aika paljon hiiltä. Tää on puuma. Tälleen. Tää on nyt puuma ja tää. Tässä se tekee joku camouflage. Wow. Ei se Peittää se tarvi. kokonaan Peittää se Vähentää. kokonaan lehdille, niin sitä ei huomaa. Joo, no. Mulla on nyt 10 koalia. Kova. Joo, no niin. Tässä on ainakin yksi rauta. Oli hyödyllinen, siinä oli yksi rauta. Yksi rauta. Takas kaivoksiin. Lopetetaanko tää video sit, kun sä tuut takas sieltä? Joo. Joo, nyt alat tulee takas. Joo, ihan kohta mä yritän vähän. Tähän on nyt. Totta kai sieltä tulee vettä. Mä en nyt haluais tätä kuparia. Ei. Tästä. Joo, mun aimi on hyvä. Mä osuin chickeniin, mutta se ei kuollut ja sitten mä löin joku 30 kertaa, en osunut yhdestäkään. Creeperi, Hehehe, meillä on secret base tää. koira. Hemo secret. Tää näyttää vaan tällaiset vaateet. Missä oot? Season oli tässä, saatiin vähän. Me sai vähän airon tavaraa ja talo on vähän paranneltu ja toinen saa näköjään luurangolta vähän osumia. Joo, moro. Moro.